Niin siis sen jonkun semmoitteen, jota mun ei tarvitse tutkia. Mut sitten tästä tulee kato Elite. Aha. Ja sitten se saa kato 2 kertaa nopeammin miehistökokemusta, joka on aika sweet. Tässä mapissa mä voin ehkä rämmiäkin jotain. Liikaa arteja viholliselle. Jep. 2. 3. 3. Ihan liikaa. No mutta sä oot iloinen, ettei vihollispuolueella ole lehviä niinku meillä. Sahan sika OP. Mikä? Lehvi. No riippuu millainen pelaaja. No niin, mutta siis tankki on ihan sika OP. Ja se on about yhtä hyvä kuin mä. Mihin me mennään? No itse vaan mennä niinku tohon. Olisit ottanut sen kuvalle sen Ninja Tank, yes! Joo. Tai miten niin? Miten mä puhun tullaan? Ninjolla! Ei. Yes! Ei. Ninja. Jos Jaa. Sneaky ninja. Oikeesti toi oli kuin joku vitsin sumo paikka. Niin kuin on semmonen vitsin Godzilla. Ninja. Mieti nyt. Miten joku voi oikeesti sanoa silleen? Juu. Olisit ottanut oikeesti sen vitsin kuvalla. Joo, no joo. Tää varmaan sit menee, kun tää alkaa jo näin hauskasti. Ilman kautta. Oi, expo. Mitä vitsiä? Mua ampu... Mitä? Mitä oli tossa? Niin no. Ampu mut. Ja nyt Arti ampuu mua. Hieno homma. Minä Arti ampuu muakin. Hieno homma. Elikkä ne kaikki Artit tähtää mua. Mua ampuu M41. Mua ampuu onneksi se tier 5. Oh. Yeah. Nyt mä ampuu hummelia, mulla on tuolla. Nyt mä ampuu se tier 4. Mä korjaan mun räksit. Mä olisin kuollut, jos en ois korjannut. Jos Ninja Tank. nyt mun täytyy olla tosi niin jättävä tavalla. Jos mä aspäin, joo. Ninja. Oi, expo. Never. KV2, mä voin rämmiä sen kuoliaksi samalla kun mä kuolen. Apua! Mä otan vauhtia tuolta noin. Jos tää... Okei, jos sä saaks sä sen KV2 ampuu, niin mä rämmiin sen kuoliaksi, okei? Näin mä oon spotannut. Vois käydä kattoo. Okei, hyvä, rökitään vaan sitä rauhassa. Mä vaan yritän katsoa, jos se KV2 spotattais. Se on Ei tässä kannata näin. sitten, kannattaa liikkua. Mut kun mä tiesin, ettei kato mulla ollut spotattu. Tietty nyt mut on spotattu ihan 100 varmasti. Siinä oli Arti. Okay. Jos sä saat sen KV2 ampuu, se olisi tosi sweet. Okei. Arti tappaa mut kyllä nyt, ettei sen puolella mitään. KV2 ampuu nyt. Ei se ammu vielä. Mä ootan, että se ampuu. Sit Artti tappaa. Artti tappuu. Joo. Vitsi. Tää on tosi lähellä oleva peli. Mä kuolen nyt. Jep. Joo, se oli kyllä hyvä. Meillä on kyllä vielä arteja, kaikki artit hengissä, niin vitsi me voitetaan tää peli. Koska noi kaikki artit tähtää yhtä tankkia, mä oon huomannut sen. Joo. Ne kaikki tähtää aina samaa tankkia, niin vitsi 3 ampuu, niin varmasti joku niistä on. Joo. Mä vaan ärsytti se, kun se hummeli ampui, niin se vei mut sen 500 HP, et sillä vielä ammuksella. Niin multakin. Jep. Ei siis 500, sori, vaihtelin. Vaan siis se vei multa joku 200, mutta se teki mulle vitsi molemmat telat ja sitten joku träkkäsi. Joo. Mut itelle se teki mulle 500 vahinkoa se hummeli. Kato tätä meidän Jack Panzerit. Kato. Kato tätä meidän Jack Panzerit. Mahtas, mut harmittaa. Se on silleen, mä en halua enää. Mut se on epäonnistunut siinä niin kovaa. Se on niinku ajatellut, että mä hyppään tosta sillalta alas, mut se on failannut ja niin nyt joku kovaa. tulee rämmiin.
Katsotaan teistä Ja nyt joo! Oho. Ei. Joo, me ollaan hävittyjä peli. No en mä jaksa kattoo tätä enää. Niin joo. Yes sir. Joo. Mietin sitten siellä vastassa on semmonen joku elkki silleen, mikä nimi? Oi oi.